No, morjens. Tässä on tämmöistä pientä tilapäivitystä. Mulla on tullut uusia tilaajia tässä viime aikoina, ja se on itse asiassa aika yllättävää, mutta niitä on muutamia nyt tullut. Mä en tarkkaa lukua muista, niin täytyy käydä katsomassa. Nexus vähän lakittelee siihen. Tietysti 19 tilaajaa. Se on aika paljon, hei. Ja 13 000 näyttökertaa. Siis ihan amatöörivideoilla. Siis mä en edes muokkaa näitä videoita, enkä mitään. Nämä menee kaikki ihan suorilla. Yleensä yköisellä. Että semmoisella videoilla ihan hyvin. Ja kiitos kuuluu tietysti katsojille ja tilaajille itselleen. Eli silleen ihan kiitos siitä. Ja tosiaan mä tilasin ton Note 3:n tänään. Ja siinä luki toimitukset alkaen 19.9. Eli se voisi aika pikaseen sieltä tulla. No, tosiaan ennakkotilaushinta oli 749 euroa. Se on ihan sama kuin mitä ne ilmoitti silloin. Mutta kun tää on hankalaa tämmöstä sivujen selaaminen niinku ilman jotain kynää tai jotain. Siis se kynä oli varmaan niinku pääsyy, minkä takia mä en Note halusin. Mutta tosiaan Gigantilta mä oon nyt tottunut tilaamaan kaiken, niin venasin, että Gigantille tuli se ennakkotilaus. Verkkokaupallahan se oli jo vähän aikaa. Tosiaan suhteellisen järeä puhelin silleen niin kuin spekseissä jakoossa. Eli tosiaan 5.7 tuumainen näyttö tai 5.68 se taisi olla. Nää ei ole ihan kauhean hyvin näitä spekseitä tänne laittanut. Tää lukee esimerkiksi näytön tyyppi TFT, mutta ihan sama. Täällä ei lukenut ainakaan silloin, että mikä täällä on tämän muistin koko, mutta flässiä pitäisi olla, tai siis niin, no flässiä, niin se 32 gigaa on se minimi. Näistä ei tehdä edes enää 16 gigas versioja. Silleen. Snapdragon 800 on se, mikä Suomessa on, ja sehän tarkoittaa sitä, että on 4K-videokuvaus kanssa. Että sekin ihan siisti. Vaikka tuossa lukee totta kai 1080p, mutta noin, sellainen lähti siitä tilaukseen. Ja tehdään siitä sitten paljon videoita, kun se tulee. Ja silleen. Ja tosiaan tässä on semmonen juttu. Mitä heille? Niin että mun pitäisi päästä eroon myöskin tästä Galaxy S3:sta. Siis tosta. Juuri siitä pitäisi päästä eroon. Ja mä katsoin, että DNAlla on, tai ainakin oli joku aika sitten semmonen, että ne hyvittäisi tästä S3 ja S4 vaihtaisi 240, niin siihen hintaan, jos joku haluaa ostaa, niin sen kun tulee vaan hakemaan, pistää viestiä tuolla YouTubessa tai jossain, tai Twitterissä tai jossain. Jossain kun pistää viestiä, niin varmaan voi tulla hakemaan. Mä luulen, että kyllä sen 200 saa, jos tulee hakemaan. En mä sitä mihinkään lähetä kyllä. Täytyy katsoa. Eiköhän sille joku ostaja löydy. Aina saa tarjota jotain. Täytyy katsoa sitten tilanteen mukaan, että suostunko myymään siihen hintaan. Mutta tosiaan uusi tommonen maksaa 400. Mutta toi on aika huonossa kunnossa. No siis eihän siinä ei ole oikeastaan niin kuin näytössä ei ole naarmuja eikä mitään, mutta silti. Että sellaista. Ei mitään ihmeempää, että nähdään sitten joskus, kun se Note tulee.